Terveisiä Arensaan paskalta leirisen alueelta. Mitä paskaa tässä on? Muun muassa. Paitsi jännittävät pöntöt. Joo, jännittävät pöntöt ja suihkujen toiminta ja uimaranta. Joo, uimaranta ja niin edespäin. Ja 13 millin räikkälinnut puis. Joo, toi meteli on aika mainio. Siihen tuli herättyä aamulla ja tää melkoista touhua. Missä me ollaan? Me ollaan Italiassa. Niin me mennään. Monacoon ollaan menossa seuraavaksi. Tomi, mihin me nyt tullaan? Me tullaan yhteen näistä saatanan tietulleista. Kuinka usein näitä on? Ihan riittävän usein, ehkä 10 kilometrin välein. No otetaan tästä esimerkkisuoritus nyt sitten kohta. Moi Tomi! Missä me ollaan? Tuossa kyltti näkyy. Meni ohi. Tuo on Ranskan puolella. Ei ihan hetken päästä Monacossa. Ei huono. Tätä on kyllä. Supersonic boom, I'm held down by a fog on my way to the top. All clouded and the pressure won't rise. I'm on a mission to the sky with the stars in my eyes. If the weather won't come from my eyes, like a ball on a chain that is strapped to my brain. I'm a prisoner inside of my dreams. So I will appreciate the future of a day when the clouds open up and scream and I sing now. I ain't gonna spend my time wondering why I never made it, no. I've already made it, yeah. I ain't gonna spend my days thinking about why I never made it. I never made it, I never made it, yeah. Like the pages of a novel at the bottom of a shelf, I grow stiff yet I keep my pride. Like the one raindrop in the center of a rose, I'm in heaven with the world outside. Like another metaphor to describe my vibe, I'm just a vessel for my conscious needs. So I will appreciate the future of a day when the clouds open up and scream and I sing now. I ain't gonna spend my time wondering why I never made it, no. I've already made it, yeah. I ain't gonna spend my life thinking about why I never made it. I never made it, I never made it. I ain't gonna spend my time wondering why I never made it, no. I've already made it, yeah. I ain't gonna spend my life thinking about why I never made it. I never made it, I never made it, yeah. Moi Tomi! Missä sä ajelet? Ajeryllä. Mä ajelen Monacon rantapulvartia tällä hetkellä. Ei huono. Ootko käynyt jossain kuuluisissa paikoissa? No me käytiin tuossa kasino edessä vähän näyttäytymässä. Heitettiin yläfemmat kaikkien silmään tekevien kanssa. No niin, tästä mennään. Tomi, mihin sä just vedät? Aina justiin Formula 1 tunneliin Monacossa. Serryllä. Tuntuuko hyvältä? Aika eksoottinen fiilis. Alright. Kannattaako sua vähän ajaa? Vähän ehkä. Outo juttu. Monacon F1-kisan lähtöruudut.
Tässä ylämäkeä, jossa vedetään parit kanttarit tästä, niin miten tunnettu itsesi parit sellot? Joo, se repii siihen malliin, että joutuu ihan pintakaasulla vetää, ettei lähde suutimaan tässä rankassa tilanteessa. Mutta muuten tässä kyllä suuren urheilujuhla tuntuu. Soon you will be singing, it's times like this.